Rallin SM-kausi 2022 pyörähti käyntiin Rovaniemeltä Niemessä Kelissä. Kilpailussa mukana nähtiin myös Toyotan tallipäällikkö Jari-Matti Latvala Historic Sedicalla. Latvalan kilpailu keskeytyi harmittavasti toisen päivän avauserikoiskokeelle, kun Sedican voimanlähde sanoi työsopimuksensa irti. Näyttävää menoa Jari-Matti silti yleisölle esitti ensimmäisen päivän viiden erikoiskokeen aikana. Joku luokan tuolla.
Linnan miehiä! SM1-luokassa avauspäivän kunkku oli Emil Lindholm, joka menetti 16 sekuntia vitospätkän pyörähdyksessä, mutta silti johtaa rallia avauspätkän jälkeen 10,8 sekunnin erolla Teemu Asumaan. Mikko Heikkilä kolmantena, 44,6 sekkaa eroa Emil. SM2-luokan puolella mentiin yötauolle Ville Hautamäen johdossa. Vesa Hirvonen 24,1 sekunnin päässä kakkosena ja Arttu Lähdeniemi täydensi SM2-luokan kärki kolme. Ford Fiesta Rally 3 autoilla ajettavan SM3-luokan kärjessä ensimmäisen päivän jälkeen oli Lauri Joona 12,6 sekunnin erolla Roope Korhosen. Ville Ruokanen oli kolmantena ja Jussi Lindberg neljäntenä. Rally 4 ja R2-autoihin pohjautuvassa SM4-luokassa yötauolle ykkösenä kurvaa Toni Herranen 44,7 sekunnin erolla Oskari Heikkiseen. Kristian Nieminen täydentää luokan kärki kolme. Leevi Lassila, Jere Pensas ja Miko Kiminki olivat kärki kolmikko SM5-luokassa ensimmäisen ajopäivän jälkeen.
Thank you.
Lauantain kahden viimeisen erikoiskokeen aikana korjattiin tuloslistoja niin SM1, SM2, SM3 ja SM4 luokan osalta. Ristilammen epäonnisin soturi tällä kertaa taisi olla Teemu Asunmaa, joka piipahti Sarriojärven hienon ajonsa turvin myös kilpailun johdossa ennen rallin päätöserikoiskoetta. SM2-luokan osalta draaman kaari sai alkunsa Sarriojärven erikoiskokeelta, jonne keskeytti Ville Hautamäki moottoririkkoon kärkipaikalta. Hänen kärkipaikkansa peri Vesa Hirvonen, mutta vain hetkeksi, sillä Hirvonen nähtiin sitten Ristilammen pätkällä lumitöissä, jossa kului rutosti aikaa. SM3-luokan kärjessä Sarriojärven jälkeen ollut Lauri Joona koki omat draaman hetkensä ennen päätöserikoiskoetta, kun autosta petti tekniikka sen verran, että Lauri putosi suoraan luokansa kolmanneksi. Ja kuten sanottua, myös SM4-luokan kärkikolmikko koki muutoksia viimeisellä erikoiskokeella. Henri Hokkalan ja Oskari Heikkisen ralli päättyi Ristilammelle. Se lähti vähän eilen määrillä raiteille ja sitten kaikki kulminoitu. Siihen oli vähän hässäkkää tekniikkaa ja kaiken kanssa ja omia virheitä. Ja mä ajattelin, että tänään hyökätään kunnolla, mutta ei se tunnu niin kuin Manolle illallinen. Et vähän jäi se taistelutahto eilen sinne hankkien väliin sitten. Ja tuli tänään semmoista kruisaua. Joitain aikoja tuli ees, mutta no, mut johonkin sijoitukseen nyt noustiin kuitenkin. Joo, aika pitkä viikonloppu. Tulossa on hyvä, ei, siinä ei mitään, mutta se tuli lahjana meille, että edellä ajavat möhli ajavat hankeja ja muuta. Vauhti oli kateissa koko viikonloppu, mun mielestä jäätiin ihan liian paljon. Alkurallista suunnilleen tiedä, minkä takia jäätiin, mutta loppurallista tuntui ajaminen ihan hyvältä, mutta silti jäätiin paljon, että se siinä vähän mietityttää, mutta ei tästä auta kuin jatkaa riihimäkeä ja koittaa parantaa. Täällä tämä autokunnasta löytyy selkeästi kyllä tämän kisan tiedottomin sanavalmis kaveri. Miltä se tunturi on tänä vuonna maistunut? Oikein hienota, kiitoksia. Ja oli mahtava reissu ja seikkailu ja Tipin kanssa saatiin mukava viikonloppu aikaiseksi. Ja hienoja paikkoja, hienoja pätkiä. Paljon yleisöä oli paikkoja, oli kyllä niinku tosi upea. Kuinka monta takapuskuria kului tän rallin aikana? Pari kolme meni kyllä, täytyy. Niitä aika paljon saatiin parsittua kasaankin ja kiitos katsojille, kun toi niitä meille tuonne huoltopaikalle, niin pojat sitten niistä teki taas uusia, että kyllä niitä tippui, joka pätkällä lähti joku. Mutta onnittelut oli mainio suoraan. Kyllä, kiitoksia.